Mikäs kuoleman tie taas? Okei. Kivipaperisaksit, kuka saa ajaa Alyksin kanssa? Miten me tehdään kivipaperisaksit? Okei, Henksilä stun rodi. Okei, aja vaan. Mä en halua, että sä lyöt mua päähän tuolla. No, okei. Ehkä mä en... Mun naisen nyt. Niin, niin näin kävi. Tässä on nyt hyviä pelejä, hyviin peleihin tullut just lisäosia, niin just sopivasti peliviikolla. Okei. Okay. Mikäs siinä Star Citizenin päivityksessä? Oliko siinä mitä kaikkea? Deadly Consequences on se päivityksen nimi, eli jos sä kuolet, niin sä menetät kamat. Oho, lakittaa. Ja muistatte sen traumatiimin kyberpunkissa, tai ehkä ette muista, mutta siinä on niinku, jos joku pelaaja tipahtaa, niin se saattaa pistää beaconin, että tulkaa auttaa mua. Eli pääsee toisia pelaajia auttamaan, joo, pelastamaan. Okay. Hello. Kaiku. Paha enteistä. Tässä on jotain. Joo. Täällä on myös räjähtäviä tunnyreitä jostain syystä. Täällä on made backkeen kaksi. Juuri nyt en tarvitse. Tuonne menee... sähköt. Täällä on jotain kombineja, jotain kirjoitettu. Tuolla on alempana tietä on talo, mistä tulee sähköt tähän rakennukseen. Okay. Aluksi seuraamaan. Voidaan ajaa noin autot tonne lähemmäs. Joo. Oi. Se on hieno auto. Flippeni sai Alyksin. Mä ryöstin Alyksin Henksiltä. Sen isällä saattaa kyllä jotain sanomista olla. Ajoin Flippenin läpi. Ajoin teidän läpi äsken tosta. Aha, pieni logipiikki taas. Jaa. Kellariin vai ensimmäisenä? Ne pääsee jostain. Joo. Kertokaa, ku löydätte. Täällä on portaat kellariin. It seems deserted. This place must have been nice. Mitä sä ammuit? Vahinkolaukaus. Täällä on alakerrassa toinen crossbow, jos joku haluaa. Kiitos. Ja myrkkyhämäkkeä. Lisää medikaalia täällä yläkerrassa. Täällä on epäilyttävän paljon näitä parannuspaketteja. Joo. Okei, tässä on tää talo, mihin menee tää piuha. Oho, what the fuck? Se oli Jansa. It's a trap! Tää oli jotenkin... Tietenkin odotettavissa. Nyt sen tää skripti toimii.
Varokaa granaattia. Robotti ulkona. Robot. Ai niin toi jopteri. Se on shotgunneri, oh. Se on aika kova. Lyppäni pysy hengissä. Laki tää, pistä silti porukkaan hengiltä. Noni. Uusi hunteri tuolla ulkona. Hunteri on etuvalla. Elitäjä tulee sisään. Mä kuulen. Mä kuulin. Kaksi eliitä tuli. No he yläkerros. Vedän granaatteja sinne. Jos ei heitetä granaatteja enää. Pysy hengissä. Pysy hengissä, Ram. Mä spawnasin. Hunteri sisällä. Kuoli. Hyvää työtä. Toinen ulkona. Tulee sisään. Kuoli. Meillä on uusi ovi. Hunteri sisällä. Let's get moving before they send more. Helppoa. Helppoa ja yksinkertaista. Tää pitäisi jotenkin... Ah niin joo, ovesta pääsee ulos. Toi sähköt varmaan katkaista. Täällä on myöskin panssari suittipiste, jos joku haluaa. Täytyy seurata noita sähköjohtajat, mihin ne menee, niin löytyy sit se. Se oli ylhäällä itse asiassa. White Forest Inn oli toi talo, missä oltiin. Joo, se on tuolla... Joo. Okei, ne on yläkerrassa. Okei, mennään sit tonne ylös. Hunteri ja kolme eliteä.
granaati. Puntteri alalla. Kasvavia on kyllä yllättävän hyvä. Oh, tosi hyvä. Rautatiekiskon pätkä tulee lujaa, niin... Ture. Tän on käsikranaatti. Taas tuolta. There's the power source for the shields. Hyvä. They haven't skimped on security either. Let me see if I can disable the shields and get you closer to the reactor. Yeah. Okay, it looks like I can open them from here, but I won't be able to come in with you. Here goes. Sorry, Gordon. This thing's fried. Since I can't help you in there, why don't I stand watch outside while you disable the power cell? We've had enough surprises for one day. Orne. Aluksi siepataan nyt, ettei me ei voida auttaa sitä mitenkään. Mikä toi ääni on? Kuvitun headcrapi tuolla jossain. Niin se oli. Täällä. Tämmönen yllätyshuone. Joo, tai yllätysvessa. Tätä kautta pystyy heittämään granaatin. Okei, se ei auta hirveästi. Eikö me laitetaan tommonen pallo? Joo. Joo. No, tuolla niinku sisäpuolella on... Mitäs nää tikapuut? Toi täytäis toi nappi olla. Katos! Oi oi, oi oi, tää oli hieno. Nois. Täältä pääsee alakattoon. Se on muistaakseni ihan oikea termi. Tai tää nyt tää on periaatteessa vintti. Tää on myöskin kuollut headcrab. Aikamoista. Ja ilmastointitunneli. Minkäs? Saako sitä palloa pois nyt siitä? Niin joo, totta. Ah, toi. No niin, saatte sitä nyt siitä. Nostatko sä? Mä en saa sitä palloa pois. Jopas. Miks sitä palloa on mitään? Mäkään saa. No niin. Pitäis sun ampua se pallo tänne puolelle? Niin... Joo. Niin kai. Mun pitää avata ovi sitten. Okei, mä väistäkää vähän, mä ammun sen pallon sinne. No niin. Tuo vaarallinen. Noniin. Joo. Toivottavasti ei ole lisää kombineja valkoisessa metsässä. Kuka
Kuka vetää... Vihreältä metsä tätä kyllä näyttää. Niin, niin. Mutta toisaalta Red Forestkaan ei ole oikeasti punainen, vaan se on vaan ollut punainen. Jep. Flippeni ja aluksi on viimekin samassa autossa. Kyllä. Mitä vittua tapahtuu? Sä lakasit päin seinää. Ajoit liikennemerkin nurin ja lakasit päin seinää. Mä vaan tuun taakse. Vittu nyt mennään! Vittu! Mä vaan puussa jutussa. Sama. Tuota noin niin. Aluksi ei luota tullut jotain kikkaa tähän nyt. Me ollaan vähän tässä. Oos me ilmassa vai? On autokia. Oos me niinku maassa? Maassa. Kuulosti me ollaan maassa. Siis mun auto on nyt jumissa tää ylhäällä. Okei, mä pääsin alas asti. Joo, kyllä sä pääsit... Yes. Se oli melkein hyvin. There's no way I can get back. Mihin suuntaan? Henksillä on kyllä hyvä muoti tällä hetkellä. Joo. Se piippaa. Mitäs se tarkoittaa? Eli tässä on kätköpaikka jossain. Oh, ja kompine helikopteri. Pommittaa jotain paikkaa. Ja toi ääni oli. En tiedä. Aa, täällä on kätkö. Tähän on, hetkinen, tähän on merkattu, eikö jaa, se on tuo ylhäällä, okei. Okay. Sellainen nuoli. Nuoli, joo. Se on tossa puussa. Aa. Täytyy toisaalta rinteeltä saada se alas. Ehkä. Miten tänne pääsee sitten? Varmaan täytyy vaan tiputtaa. Hajos. Jotain ainakin hajos. Joo, kokeilkaas nyt vaikka. Jäikö lootit sinne kuitenkin vai? Se... Mites Gravity Gunilla? Tai noi... Mä koetan nytte. No olisiko täällä jotain esinettä, minkä voisi heittää siihen? Kiviä on kyllä. Okei, no joo, nyt sieltä tippuu noita ammuksia ja kaikki. Kivillä vähän kutittelee. Sieltä tulee ammuksia. Tossa ei olekin ammuksia. Haulikon ammuksia löytyy jos. Mä luulen, että siinä taisi olla kaikki.
Oletteko te huomannut, että tässä voi pakko syöttää ammuksia kaverille? Ai jaa. Gravity Gunilla joo. Niin joo. Leijuttaa vaan ton ammuspaketin niitten viereen. Joo. Alkaa. Jotain mökää. Okei, tänne ilmestyi toinen auto. Kaikilla on autot. Nää pitää ajaa tieltä. Jaa, silkka oikkari. Kuulostaa vähän erikoiselta. Niin tossa pitäis avata toi luukku. Jaha. Mitä tapahtuu? Aika on elossa vielä. Vai onko? Eiku joo on. Traideri. Katos. Vanha ystävämme. Koira. Oi. Sinne meni. Tää on sinemaattinen kohtaus. Jep. Oho. Jaha, se ei ollutkaan kone, vaan se oli elävä. Surullinen musiikki. Wake up, dog. Please. You're all right. Hei, tuo mun nainen. Se heitti flippeni pois. You all right down there? We're fine. Is dog okay? Better now. We've been waiting for you. Follow the stream, then head up the other side. White forest. You can't miss it. All right. Thanks. Okay, let's go. Come on, Gordon. Get the car and challenge the dog to a race. Good boy. Pääsikö tän? Ei varmaan. Noniin. We need your help again. Would you mind? Mitä me ääniä tältä kuuluu? Se on toi dogi. Mitä? Vaan nostaa tommoinen.
Joo, niin kova. Okei, se on kisa, että kuka pääsee. Go! Mä pääsen eteenpäin majumissa. Joo. Tuppas vähän sieltä takaapäin. Mä oon mut oikein siunis. Nene, oi vittu! Ja nyt mä oon jumissa. Gravity Gunnilla pääsee. Tökkää se Gravity Gunnilla pois. Ja henksi on jo mennyt menoja. Joo, mä oon täällä. Täällä on joku base. Nyt ollaan valkoisessa metsässä. Tää näyttää siltikin vihreältä. Jep. Jaha, tää on ihan kapinallisten tukikohta. Alex, Dr. Friedman, you made it. Hey! Boy, are we glad to be here. Yeah, we heard you ran into a little trouble out there. Combine's been trying to head in the front door. I think they learned their lesson. You mind if we keep dog patrolling out here? Not at all. You heard your dog. I'm gonna go see Dad. I'll catch up to you later. You take care of yourself. Okay. I don't think Eli knows you're here yet. He's in Silo 1 access unit, right through here. Shall we? Johonkin sen 10-11 välillä on pystyy pelaamaan. Olet. Striimaa nysiltä. Täällä on taas puutarhatonttu. Horde moodi. Täällä on blue screen täällä. Jos se on Windows, niin se on ihan normaali. There's no such thing as an AR-3. Well, see, in the city, the place was lousy with AR-3s. No, it wasn't. Yes, it was. No, it was. So do you know what the alternative fire method does on the AR-2? It kills hunters. How did you city folk kill hunters? We sure as hell didn't use guns. We would just wrestle hunters to the ground with our bare hands. Okay, hunteri kuolee, jos ampuu tuolla kakkosfiremoodilla, niin. Also, when you're out in the field, you're gonna be punching hunters. In the field? Kävin tälläkin välillä. I'm a radio operator. Joo, just sillä. That's it. Leave. You don't need to be here. Mun kaks valopalloa. I'm staying right here. Mennäänkö? Nää tyypit riitellä. Joo. No niin, riita poikki ja gnome väliin. Gnome väliin. Joo. Ystävämme Vortekautti. Ja Alyksin isä. Patos! Alex! Oi. I'm so afraid I wouldn't see you again. There, sweetheart. We're together now. That's all. No time now, Doc. And look at you, son. I knew if you both stayed together, you could get through anything. Yeah? You make a pretty good team. Yeah, well, that's good, because, well, now that the suppression field's down, we all have to do our part. Dad? Aha, iskä ehdottelee. Warning grandkids?
Niin. Kuuntele nyt isänsä vaan, viisata neuvoja. Are you sure? We have that look there? Mä jo missä taas. Fine. Where's Dr. Kleiner? We should get this data to him right away. Okay. Yes. Yes, we should. He'll be glad for it. Mulla on Klyppeni sulle yks neuvo. Aluksi kuulemma tykkää tästä sähkökepistä. Sitä vink vink. How long until the super portal's active? We don't know for sure. Superportaali. And what about the combine? Will we be able to launch before they attack? It's gonna be close. All it would take is one strider to destroy our rocket. But we're ready for them. I'm sorry, we couldn't get here any sooner, Dad. Don't worry, sweetheart. We're gonna make it. I'm just so glad to have you back. I'm glad to be back. Thing on my mind was submitting it for the Kleiner Certificate of Approval, whatever troubles we might have had were the result of staffing and supply deficiencies. And get your cranial contact away from my nose cone! There's no call for hurtful comments. Good grief. Eli, why didn't you tell me they'd arrived? Don't worry, Izzy. They just got here. Aina joka paikassa. Se hetkäräpi meni tonne raketin sisään. No niin. And Gordon, I see you in the AGV suit. You've taken excellent care. Siellähän se. They're inseparable. Hei, tässä on muuten ihminen, että ammo. To make time for a family reunion. All right. Hey, Oka. I was just saying hello to Alex and Gordon. Oh, fine. No one grants Holy me Lord. Peace, but by all means, unroll the red carpet. Good grief. I already guess they might be true. Oh, never mind him. Where, Oka? My dear, where is this data packet you've been carrying? If I delay a single moment, I'll never... Se on puhuvaa yhden luoden sitten. It's right here, Dr. Kleiner. We've got a ton of data. The strange thing is, it was all attached to a transmission. Tää on random. Just let me start the decoding process, and then we can view it in the auxiliary control room. For God's sake, hurry. Yes, yes, of course. Another alarm? What next in the parade of constant interruptions? Hordemoli. Hello, is anyone there? Anyone? False alarms all day. Damn crows have been nesting in the tracks. I do not know how I'm supposed to take all of this wreck. Freeman, Freeman, you're not doing anything. Make yourself useful and find out what the hell is going on in there. Niin kolmalla kerralla se ei ole. Gordon, if you don't mind, I'd feel better if you had a look. Catch up with us when you're done. Onks tää tää ruotsalainen? Kattokaa sen kulmakarvoa, ei siihen voi luottaa. Jaha, pitääks meidän nyt mennä johonkin? The alert, so you'll have to go through the bottom of the launch tube. I'll open this hatch to let you down. Ei! Now, once you're down, Alex! Don't leave! Täällä on työturvallisuus vastaava muistio. Työturvallisuus vastaava muistio. Mä otan sen todennäköisesti hukkaan sen johonkin. Jahas. Mun työturvallisuus vastaavan muistio katosi johonkin. Ehkä se ei ollut tärkeä. Since the secondary silo staff seem incapable of solving their little crow problem, you will be happy to hear we have put the popular Dr. Freeman on the job. We all look forward to his remedy. And I look forward to popular hearing the staff's Dr. excuses Freeman. For why they couldn't handle it themselves. Thank you for your patience. Drop my arm! Oi! My arm! My arm. No, further unauthorized use of emergency override will be dealt. Summarily. Kato se on. Vuoritakantti.
Hello. The Magnuson has instructed me to admit you into the secondary silo. Takki päällä. Toi ei kyllä sovi tuolle toi takki. Shouldn't we be doing something? Hyvä tapa naputella tietokonetta. Let's go. Let's go. Waiting for somebody? You waiting for somebody? Shouldn't we be doing something? Behind you. Tässä on vaihto. Are we gonna get going soon? Follow me. Let's go. Let's go. You lead the way. Sake, Freeman, what is taking you so long? Oh, I cannot concentrate with all this racket. These feathered fiends are the most consistent I've ever. Wait. Mitä täällä tapahtuu? Siilo 2 näyttää punaista. Okei. Voi kun kiva. Sen pitäisi olla tyhjä. Ah! No! Siinä on Hunter. Minkä niitä palopalloja oli? Rynnäkkökiväärin kakkonen. Mulla on. Pako laittaa nyt palopalloja. Ei vittu, tuli mieleen. Täytyy varmaan toinen reitti löytää. Ja kaljatölkkejähän sä pyysit. Niin on Starbucks. Ei ku valopalloja. Hei täällä on, täällä on. Tämmönen crouch-saus tehtävä. Taas näitä. Crouch. Saus piitottu. Okei, se ei onnistu. Lisää. Mä en häkkiäkin tuolla. Mä en häkkiä. Yks hoidettu. Cover me while I reload. Yks vielä. Medikki löydettiin. Yes. Täällä saas shield battereita. Tarviiko joku lääkintää? I'm good. Nää on tullut sisään. Elitejä. Kurjettejä elitejä. Jaha.
Ai. Mä innostuin. Hyvä, hyvä. Sattaa vähän hiileetä. Kokeilussa. Tän kovat biitit. Joo. Varmaan granaatti ensiksi sisään jo. Outs. Tota ei. Niin. Yritin kovasti, mutta sun seinä. On sulla hiileä heittää. Mulla on aika paljon hiileä. Hit this med kit. Oota. Here, patch yourself up. Se kaadu. Here, have a med kit. Ota nyt hetki, niin mä pätsään sun. Paljon sulla on merkitty? Noin, nyt on lopussa. Turretti vasemmalla. Ihan kaatu, melkein. Mä koitan kiertää tätä oikealta. Mä tipäni. Se ihmettä, jääkö tää magnumi ei toimis? Mä ammuin vaikka kuinka monta kertaa. Joo, mä ammuin kanssa. Mä rynnäköin sen. Tykkitorni hoidettu. Yes. Lisää tuo. Putteri. Onks kellään valopaloja tai granaatteja? Konepistooliin siis. Mulla on granaatti. Konepistoolin näitä ammuttava kakkosfairi. Mulla kaks. Ei oo yhtä. Se, kaks semmoista kaataa Hunteri. Okei. Okay. Okei. Okay. Tulee. Onko 3 HP:tä meikäläisellä? Sukellustehtävä. Täällä voi sukellella. Freeman, I repeat, there has been a breach of the secondary silo by way of the overhead launch door. I will trust you to seal the silo door. Granaatti täältä tulla. Ai perkele, mä kuolin. KNT Ops hengissä. Okei. Okay. KNT, onko se kunto vai kanto vai? KNT on. Joku abbreviation. Juh.
granaatti. Cover me while I reload. Tipahdu. Mennään vaan jatkaa vaan matkaa. Ja joo, minkä vaan. Ehkä toi on huono paikka. Paitsi, eikö hetkinen, nyt mä menin väärään. Juu, sitten te joutuu kiipeämään ylös sitä tunnelia. Siis siiloo pitkin. Pääsin aika pitkälle, mutta sitten have you heard a word I've been saying? It's up to you to seal. Se ruotsalainen raivoo meille. Mä suojaan. Se ei puhuta. Niitä tulee ylhäältä, mä suojaan täältä alhaalta. Okei, lähden, niin tulee ylös. Mitäs siellä tapahtuu? Oven sulkua. Okei, sä et sen suljettua. Ään sieltä joo. Tulee vielä alas porukkaa. Näkyjää! Tää on se mindfucker. Vielä hyviä. Aika tyyhdesti. Jep.